I would now like to present the next speaker, who is Inger Maria Gaup Eira. She is an associate professor at Sami University College. She's a linguist by training, but I should also say that she's from a reindeer herding background. She has grown up in, this is also important in terms of when we think about co-production. In a way, we have people from reindeer herding with academic background. That in itself is a type of co-production. But Inger Maria's PhD was about the secret language of snow, Sami snow terminology from the Kautokeino area. And she's been using novel methods of co-production herself. And when you, Johan, referred to the 318 snow terms, that is the pioneering work of Inger Maria. And now we will learn more of this directly from her. Nu går gullarbetet hur man mun samme gela. Ja, utan din bitcha ett bälje bilt och ett bälje. Validen lagir är gikitit, både ju med åttes, där det var sommarbäst all dags, mildde dig, dig kundan birra sagastallat. Sammas halliden, nu går antige, äskida jag, Bort asa valde dat chapur sportin goda gate nu. I let all bortan samit gota spaikai kos 80% alat magis hop me same gella bävalachit. Nu läge same gella ko jobbe ofta ge oda merka men det hälsta lä. Nu har go baiki sami alla skola. Munjakan dala aina Ali ahpo ahpohus Euroopas tehe mait maailmis, kos saame kiella käävä huuvo johkidillis. Sihke tutkamis ahpohusas ja haltahusas. Kouda käitno lämmäit nugo tappe dadjui norkka storimus vadutalokoulu. Tappele storavittis koulut, Och de blott ovart kvadratkilometer eller ett gott om goblot. Doppelätje mannan jag i vajle tjöri dovart som blott tjöri olot mig. Och då båda dalu dodomärken legella. Samma gälla väl båda dalu faga ja gullahallan gälla. Egyen birra saat a muihtelit, hui anhatja lagalante taas muihtelit, mutta mun en vuosti saamaan yönsä tältä oppi saami alla skuullas. Ja jakka laiki kerekin egyen daftigraadin. Mille ei just saami pojodolu, faagagiela ja muuta terminologia tutkan. Tän opna täällä logaldalla, missä aikon valdit oudomärkit egyen tutkamis. Ja Odal jatkan det för att jag har gitt och sommars titel åttes till den lagaldala med bidjan. Nu må munda jag en samegilli. Samegilla arbevirulas maht och vodun resiliensa tutkamis. Haljan hui anhatsat egen barkko birra datja ja go saada kulla. Ei näkö kol bohtsi, ma saada kulla. Tahpaa kulle Oasin äläprojektes. Migulai riikkikaskasas polarjagi IPI vollei. Millei arttelis kouluit tarkkala vaihkuuskorhallan raportta asia tjovoläppi. Ja mait saami alla skuulla ja riikkikaskasas padudalgoutas lähiovihan. IPI äläpäätä tutkan.
Mas let komponentet eskudike surkin, ohtes tahto jovon patsudalo mahtuin. Nugo gella, servagat, ja luontu diehtagat. Rusahtele suokadallan moht pohtaikki haastelusat, vahkui patsudollui, ja lait paikki kotia. Muut ta polmusa satse daitta haastelu sai heivahallat. Ja muut auttilit sihkalastin dihte vuotsutallu seutsima pohtuvas polvoja. Pohtuvas kolmologi vihtorojagi ja jakin ennustuvuit tahkalla reutama vahkuvusat maailmis. Ennen muassa juotset, just te laittakouluja, kun miletään, aattoluskouluja. Ja nu teuske vaihkui karrasi patsutuolu kohtunkouluja. Taas käyvähän tuohvaka tahkalla reutan. Tilipirramat, masakullet globaala, liikkanäämi, temperatuura reutan. Muohta ja arvetalki reutan. Areaalla käyvähämi reutamat. Ja talhki variabili tehty ja luonttu ja selvotettäis vuokaalla kai vaihkuvussa. Ennustuvaa, että talhkalla reutamit vaihkuvussa norkkaas juhtset enemmän siis filmarkkuja. Millä saamiin patsutalu tehdä lämmös talvikohtun jäännämi koulu. Tahkalla reutama takahit ieskuudelagan rassivuodet. Arktalas kouluit, äämi almukitta ja vaikkakottia. Miti ehti hate maailmi kalatma kouluin. Kokja muohta, luonttu, äämä mihin sattuit, stuora oasi jäkis. Muohtaka vaihkuus tarkalla huokalahki, muhtaka variabiliteetti ja reutami. Läs tuoda vaihkuhusat, luonttu ja onnuslös huokalakaja. Äänän temperatuura ja äänämä lahka suntan ja kalamon prosessin. Läs tuoda vaihkuhus, öku huokalakait, diversiteetti ja produktiiviteetti. Nulla arkkeleskoulujen muohta. Aalonlämmös, huidehalas, pirkijuumai ja elahusaja. Ja nuo maittia teoske saamien etehalas. Kun tammikouluja ennustuvuit jotainis reutamit, siitä piraslas ja servulaslas reutamit, teille tehalas rahkani taitte reutamit, onnitan tihte riskavaihkuhusait, automatka tihte patsutalo selvota kaija. Hän on naha tatsa mi patsutalolle. Tän tihte ko tällä tämä munen tutkan ja nuku tatsa neskide juste patsutalo si kiellä hui tehalas. No mun te vartan patsutalo automatkan. Patsutalo ökkulogolas vuodeftut. Pastoraala elohuslahkin, tehe johti alkukin, lähahte jäki aikit, molsusumit ja pohtso ohpan johtalit ja orrut samaa kouluin jäki eskuudekin aikin. Talki ja vegga lät kouttas pastoraala ällin, kouttasis pastoraala ällinis. Patsutuolus huoltokomponenttele patsu, olmos ja ökologia. Okta vuotta taikkaas kasle dynaamalas ja läke johti almoga älinvuoki toutomärkät. Tee toutomärkä. Patsutuolu ökologalas huoltomääris ja kohtelaagan reutalämmit. Nuppi koska tahkalahki. Tanat
jagi aikit riuttaneemia ma vaihkuhit resurssa oatsumi. Ja kävähät mai. Ja nubi koska parkumääri riuttaneemia. No teitä onnuskaspeiliä. Saami vatsutuallu vuodulle nomadisma. Mä tautu märkillä johtis tuolla kouluit ja johtolla kai kaska. Saami vatsutuallulle norkas, suomas, ruosas ja ruosas. Saatte mulle tätä vähän saami alkupapirra. Saami alkupapirra, äämi alkupapirra, mi kuullaan kouluja. Mä olen tässä sama koulut, kun saami kielä koulut. Emme alkoi selvätä, kun aalo lämmäs arkinäs mahtu. Mille lämmäs aukin sitsiä päivälastilin ja mille vähkihan pirket ja säytsit arktelis kouluit, kouluin tuhaijakit, tjalla ja ärsäjin maailmis, kos emme alkoi horrot. Arvavirallis mahtu le alka alkoikin ja paikki kotti tjuudijakin, tjohkiuvun arvavirallis älin vuokit. Ja siin asan koului resursse käyvähämi ja suotjalämi oktavuolos. Arvoviirullis mahtuu le paikkalas mahtuu ja piehtuu. Ja tälle takahan taas servotakat ja kulttuurille tuollahan älin vuokiväiset. Taas on maittain kuule manka tuohpa, kun nuko älmi alku mahtuu. Arvoviirullis mahtuu, arvoviirullis ökologalis mahtuu. Tai tuohpakin siis tuollus le ohtastuumi. Mä saa tjapnaa sit mahtuu ja mahtuvokalakat. Nuko taas vaitnipet mot fikret pärkis defineere arvoviirullis mahtuu. Annen jolkolan saamikilli, mutta tiedät, että originaalina on oitnut kovassa. Arvoviirullis mahtuu le mahtuu tjokkalta. Mä saan kuule vaasahusat, taabit ja osku. Parkkut ja parkuvuokit, kuukkisaikki, tjalaa, oltamahton ja fjolluvun kulttuurilas puolvas puolvi. Vatsotalo mahtu. Tän saatte chilki mahtun afkia, net pohtsos ja tuollet sierra siitte jälki tjalaa. Seitti pillinä, kun astaitsi, kun on pohtu muun mainis, tahki seitti pillinä tehty puhelmus. Tämä merkki mahtuu haltaisit, kuitenkin pohtso, valjolahkan, ja tehti äälu ja luonttu pillinä kaskavuodet. Vatso vaatsi luonttu mahtu ja luonttu tuotu läärinomis. Älä laakanko poduolomu. Just tänne, kun Vatsu vatsille shaddan tauttiin luonttuupirraso. Luotu älli äktudeemin. Kun vältiin on vatsu tuolla mahtu sistoalu. Ämi ja arvivirrallis mahtu sistoalu. Kun te heivätät puhdas arvivirrallis mahtu chilkihusaja. Ja tämän saattaa karakteriseerä siihen ämi ja arvivirrallis mahtu. No kun kuulee taas Antti vähän chilki, teitten patsil kolme juuri saani virra. Aikko tuossa namuun, että kolme juuri kahtsa blokkia saanille, tämä tappi kuolta käymys käyvä huvi. Just te lasi ihan vielä älä koulu saani, että saat folkka tuhaa, että se oli jahka. No kun älä kielen ja kulttuurin, teille saamikielä ja saami kulttuuri, koska huinannu oktuvohto. Ja maittai äällä husaihin saamikielä kaska. Lähden annu tjanastakat. Nuku tatsin eske, a saamikielä le saami huolta äällä husait. Parko ja faakakielä. Sitten äämi alamukitta ja ääräille mahtuu tehalas. Ta mahtuu, mille faaka saani tuokaa päältä. Tehe tai sistoalus. Mikä on huvo refereeret ja chilket pirasasit.
Saami Vaasa huusa hääli luontus. Ja taas mä juon tuota. Toppele kiellä outanahtun. Ja Daniel saami kiellä ollu saanit. Mä kuullu luontu taahpahusaja. Tanko vaan soit, niin pehtuisi muhtun muotta saanit. Mä oottisti kiellä ja arviilulos mahtuu tutkomis. Tähän on munkin vähän tässä, että ruosuipilla. Tehe nuko kullu ja shokka mai te mai servo sa to ajut. Ela projekto snaudit at arbe vero lo smachtu. Mille sami gela faga to apagin. Na vodo un bajo sa na che navce ye. Das mo chaudi tilit ja heivit. Ja jo se reuda mitta. No saatan de jaro, mos un bajo dallo servo dat. Länagodan jaudi ja birget mannil automärka dit luntu roasut. Mun muu kiela meldel luntu roasut, takka da saht lähtäkö luntu fenomenat. Ma haitte holokmuit, struktuureit ja ökonomala saasit. Taas aikon valdit automärka mille muutu aftegraadas ja mi koska just teka roasuja. Ja tälle kielä ja arvioilla mahtuu, tai tämä on kielä ja arvioilla mahtuu osin, tämä on oitnit ja joudin luonturuosut. Ja tälle toapa kovi. Mun en tiedä, se pitää tehdä ruotuisiin saa, tälle juokalakon tehdä hazard. Tehdä tehdä ekstreema tärkeä dilli. Tale karra samus negatiivalle saatni vaatutollui talvet. Tehe talvi jalla. Tappu kouta käynnus le vaatutollu juodi jäkis kuokittam blokkärti vaasihan takka karra tarkalle luonturuosu. Tänä te muotatiilille nu vaatasat ah pohtsujaamet. Taas se ne voitot on ollut faaka saapni. Nämä olla si kovvi. Kovvi ne tehty ja tuopo mi ikää vuhuvu päivänlätset. Mutta mi tei talvi ihtaa, kun takas ekstreema tarkki tahpovusat. Mä ne karraa vaihkuvusat. Kovvi tiilis pohtso jaapmet nälkäi. Kovi sahto shadda kulle assas jepnia äknamanalde, pontneskaarto, tehe kassa muoto. Tehe tie hokti, tie hokti, tie fakturat. Faktura nuko arevi ja slahti, temperatura, muoto metamorfuso ja eskuuden aikan kertnit, takahit eskuuden taasi kovi. Saamme kyllä ollut vielä vuolle tuohpaa kovaa, mutta ei näy kukaan taas täällä teitä namuihin. Mun on aivilta tänne kovaa tuohpaa sisto ollut, että tjaiha kovaa tässä mun ekstreema talkkitiili spetsalasti, että patsut ollut vuokaa takaa. Ja tämän reutama. Ota märkä tiitä, että sahte reutastruktuurat, toimmat, organiseerimmat. Just tänne kun ekstreema talkkitilit kääjil pohtsu nelkot ja nu saatte patsutallu selvotakki negatiivaa vaihtuvuusat. Patsu vaatsi chilki koavi tammelde mangarra vaihtuvuusat. Tein läht pohtsu ja patsutollu. Mä otin kuhki koavi pista. Tati stuori vaihtuvuus tästä patsutollu. Nuku tatsen tiedä kovi tiilit tämän mainimus chodijakin. Tämän kähtön on takar aike linja ja pitchat. Tammille roksalin rahkaluvun taas. Tällä on puo karraa saamu stilli puatsotollu. Ja saatan taas jo muistuli, että puo karraa saamu stilli. Tällä ei ohtsumlu chodii tjejoblogis, kautsumlogis. Tällä oli nälki talvi. Mutta nohpa kähtsin ohtsumlu tjodi ohtsilogi
Tällä hollu märkä, että on kovijakin. No, tieli me hui karraa tilliin, on kihtu, kun pisti hui kuhkis aikki. No, mä saan te muuten vaihkuihin kovii, vatsu tullut. Mun on taa vatsu rahkaa nohta graafoa, mä sen pitchan kovi jaki ja kovi kiirait tän jakimelte tahte linjami linjami tuo oi no ta chai ha vuotso loku man ollu le hen boht heskudeki jaki tan veilos lämäs rahka dihtan dihti kolen Ohtastahtaan puhutut ollut jo mestruologalle historialle staattait. Ja vuodessa on ollut nälmällä muistelu, että vuodullen saattaa te rahkali takkalle tabella. No kun aitni pehti ties, teille jääkin mannilko koaville lämmäs, teille puhutulohku karrasi miettä. Kovitili ofta vuoden haljan vuomaan suhtiin. Muoht naavu tavi Atlantalas osilla suuna. Sahta vaihkuhit. Tili ja tappi Sisfi Markus. Pian enkeliskielä graafa. Lonturoa suht nuko koavit. On lämm Sarifi Markus. Nuko kukaako olma muihtet. Peruskehtä tässä on tuoda ääluht. Tehä puolustelua kuuletse. Chaiha Chaihin mutta vaihkui kohtuun veillä suoli ja tarvet. Okta chilikihus, mi saahta lähket. Manne koavallakat, tehe koavvi shatta, teikko sisfin markkui. Ta saahta lähket tavvi Atlantalas osilla suuna. Namala sinau. Ja pyydä muuraha pisani, mutta mun juksten chaatsin vuotta. Nau, niin eikö tämän pirran ollut huijat ne liitte muistelin, mutta nau ole tahkata tässä fenomeena. Mie tietenkin juuva osilla suunnan, mille viekka täältä on erhus. Meillä on taas siis Islanta Batchel. Ja sama täältä on Asurasulluja. Se Asurasullui Batchel. Aika raittu chaihi, mut nau indeksi sahto varjeret logiakin skaalas. Ja muuta vaihkuhit talvetemperatuuri appi tappi Skandinaavias. Äänä musta outui karra, positiiva, tehe negatiiva naufaaset. Skandinaavias, chakcha talvi, talvet, ja kiva tarvi. Ja la horta heivem huipuudes tasamot potsovatsit karakteriseeriit häijos kohtontillit. Onru ankin luo häijos tähä kovijakit talve aikki. Shadde manjilko chakcha talvi le lämmös negatiivilles naufaaset. Taas on nimetty tämän negatiivilles naufaaset tälle tiemmälle huonomuusasta tämän graafas. Ja kun naussa lämmössä on karra negatiivilles faase tjaktsat, tälle maittai tämän jäkin mainilisen tämän kuave täällä tapsis Finnmarkus. Täällä tietysti tuossa takarreen, tai hille hui vuodolatska tutkujuva, mutta minun saavan olla, että minä näin vielä ämpö iskot kohta ikis. No minun teille, että paitsut on ollut, minun oli Joutan ja minun oli Virgen manja takar kaavijakit. Tehe ekstreema talkitilit. Taittieluit mä mun taas olen pitkän, tämän veijolla soittut, kun olen kaunan historiolla skaaltuit. Mä olen tietenkin juuri ruoasuipirra.
Jag har satt en dösta järret. Nu måste hon bort till den servon. Servon är den dösten. Luntur och asså. Kavi. Resiliensa i matu samhälle. Tain och ajbilden. Det är sittet. Det är orrahaka i nautset. Det är väjolasvådet. Maka väjolasvådet. Den lähtle ammas mangelkavi. Päässä samma tillai. Masta lite outer. Muhtaan puokaa kas nakutit tust roasut. Ja muhteen alkoita toalahit etsiset kuoktaas toimmat, struktuurit, identiteetto. Tällä ko reutama taapahuvut. Mun aivitan tämän, että pohtaikki globaala legonämi negatiiva vaikkuvuusat, ma tjuhtse muhtegi. Ta ei saata karakteriseeret luonturu asun pasutollu. Lään justi kielen ja taas saami kielen otsun outan. Mu saamit arveviirullas mahtuu. Le roasuit nagodan tustet. Muhte tohpagat nugo pontneskaarta. Pärhtä. Suonju. Main buohkainle tehallas arveviirullas mahtu sistuallu. Taas saa niille käyvuhuvun observeeret ja kootsiihin muhtaka. Main tai luonttuu ruosui hoktavuodas. Nusahta tatsa hatte saami arveviirullas mahtu muhtaka pirra le tehallas vassi. Tjaudimis luonturuasi. Tämä juttu säämi. Sahtele vähkin arvostellut luonturuasi ollislätset. Arvovirullas mahtuu sistoalus. Le tauja tieluut mu holmus sahte heivehit. Edjaset dramaattolas piras reutamitta. Tehe piras ruosuja. Ja horrolämmen tuotostussat tässä ahte paikkekottit, vaasahusat ja arveviirullas mahtuu. Fjöldä tuvon polvas pulvi. Saht shadda tehalatset kokolka pirket luonturuasu aikivun. Ekstreema kohtuntilit vaasihemi pokte le patsovatsi ohpan. Moussahtet. Heivehi tilit, reutamit melde ja pirkimä tihte käävahit ja eskuudellaan heivehän strategiat. Heivehän strategiat lä vuoki, mutta outskas olmos, olmos seittä, servodagat, käävahit, reutadit, etsi se toimit, Eikö se hän avusaja? Vuototuolusle käyvähän onnimus neljä heivähän strategia. Mannil kovijakit. Tehe kovalta kai hohtovuolus. Ja lannu aitni pek ties. I näkö nuu tarkkili manna tjalaadet heivähän strategia. Tän tihti kun tässä saittelisat alle kuks muistelus. Mutta ankelalle tehe neljä, että diktit, äälu, pelkanit. Oletko minulla tuoti Tietjan blogissa färhtiä diktit, äälu, pelkanit, no ei näy kovissa. Tehe nuppi, siirretit, tehe johtit, ohtakoulussa nuppikoului. Siis kun päältä talvorahaka. Tehe kolmat, johtit, kita käsorahakki, tehe määrärihki. Ja vielä neljät. Pimmat. Tehdään lassipimmu pohtsoja. Just kun saat käävahit tai strategiit, kuksaikit heivähemmin vaaras, ekstreema muotta tili hoktavuodas. Ja mait pohtaikki tarkkaalla reutamit,
vaihkuussa hoktovuodas. Te ferehtii puolustuolusleet veijolasvuodat. Tehe fleksibiliteetta. Taas mo keavahi äänämit ja mo kuoluhit. Tää fleksibiliteetta antaa puolustuvaatsia veijolasvuodat heivehit. Tarkkaat varjasunneja ja tuollahit resilienssä. Tutkama patsotoalu sosiaala organiseerima pirra. Nuu koudumärkki teille niinkä tyylillä tälle challimme. Tuodastihat patsotoalu siskaldas resilienssä. Tustet, tarkkaat, ähpäsihkalvuodet, tahko, arveviirulas, ökologalas mahtuvuodet. Tänne saattaa arveviirulas mahtuu muhtaka reudama pirra. Ja saamme kyllä muohtotoahpakin käyhäämi. Vähki hukset paikallas resilienssä tarkkailla reutamme hoktovuodossa. Potsotallu sahtatoalla alla resilienssä. Ekstreema talkitili hoktovuodossa. Ja se mahtuin. Manuassi tieduskeli kiellä. Potsovaatsi ja siitä, että seutset. Takkar ekstreema talvedili chala. Lähnanu seatsin nautsat. Main vuodun orru lämmäsän arvevirros mahtu. Mohtaka virra. Ja main edeset päivälläs kielas ja kulhallamis käyvän. Mainimus vihtelö jäki pojalahuse sakkaan nuppastuvan. Ja taas saatte vaihkuhit sikki patsun parkkuje ja maittai patsut olla kiinni. Patsu saamme lätsät touttaa hihate patsut olla parkku oasi riytet huijolani. Ja ahte patsut olla parkuvuoki sahtohuolon oala nohkat. Suomaa sametikki presidentti tatsalannat juhke jos kiellä nohka, tehe johke hetjo näämi kiellä struktuuras. Chaiha mait pirasi hetjo näämi. Mi vaihkuha puolvait ohpaan luontu mahtui ja mailmi oimi. Ko kiellä käävä häämi, mille patsovatsit mahtuvuollu hetjona. Sahtala merkkasit, että arviirunas haltsen maalle reutaa, niin sahtala rassuudit patsotuolle. Kiellä ne tehallis kaskuammi, kulttuur heivähäji mahtuu tulkumi. Tänne felte arviirunas mahtuu, samanatsi kahte kuin kiellä kahte. Nuudatsava Douglas Nakashima ja Maria Rue. Ja taas on mun aipas ohtoaivis. Aakustalla on, että tarkkaali reutamitta heivähäkmille juokami puolustus tahko paikallista asis. Taas olisi tuoda kaivallusat. Tahkaivilla, että paikallis ahtaras kouluit, jolihätsit, ferhtii kuksaikkii tseltsin vuolta jutsamipirraa, Oitju ohpu. Mas käyvahi sikki tiedolles. Vaasahus mahtuu ja paikallis mahtuu. Tuollahan tihte alla resilienssä ja heivahan strategiit. Mä olen hutkujuvun tarkkaalle reutamit Vaasahusai huolun. Pertti raakkaluvut älnaamas heivahuvun ohpufaalaltat. Nannen tihti patsuvatsit arviviirulas mahtu, kulttuurulas ja kielulas hoikkuolit. Musta vielä muodde kovaamme haljen chaihit. Ja aiku me lopta tatsi tänne saamen kielen muohtetuahpokat. Lähuassiin patsuvalu faagat hänen lukies.
ja läh annus päivällä spatsoparkku pulhallamista alpet. Mutta tahpakas pätsälastet, patsovadsit, arvivirulas mahtu, mo harttasit, eru talvemajimmis, ja mossi orrot harttasamme kompleksa vuokalakait. Käyvähän heittiin mentaala kovait, ja lakar tjalle kehtis njortkatusait. Takkan mahtule vaihkuvan. Vuotsu tollu säilumi, tollu tjareista asselsi. Talko olko päätä aasi horru vaihkuvamme nukarrasit vuotsu tollu. Nuko tarkkaalla reutan. Kohtu näknämit massin. Ja globaaliseerin. Arvovirulis mahtule tehalla sähtun. Tasa vuotsu tollu. Tsäytsin vuodu ja kulttuurat tsäytset pohtaikis. Ja sanoa sinne vuotsutalo terminologia ja mahtu tehalle suodun kohtuun kotiin vuokalakaan outanahtimis pohtaikis. Ja mun aivitan, että tässä saattaa vähkiä sitten hukset paikalles resilienssä. Lähden halus patsotuallu tuolla tai faktorit. Ahto jatkaa luontopirrasi kotihämme. Alvyviirulles mahtuvuudu. Ahto tuolla hii fleksibiliteetta äänän käyvähemmiä. Äänu hartsäämmai. Parkkuit tjoutimitta. Ahto kiellä käyvähemmille hui kouttajis. Hui me saamme kiellä patsotuallu aasi hoktuvuudus. Ja me tahat tuolla hit patsotaalu vuotta juurtaka, juurtaki ja mahtu. Tähän liian vielä lohpa hit tainna, että jos saami patsotaalu ja patsotaalu heivähämmi tarkkaalla variabeli tehti ja reutamitta, pahtaa kiskalka tseutsit. Täverte mahti haltasit, ähpäsihkaris luonttudilit. Taht kaipida keskuudelagan mahtu. Tänne verte outstahti sihke äämialmut. Vuotsut ollu arvivirulles mahtu. Ja arvimajimmi tiedolles mahtu. Kuulohan lamma tihte. Lää tehallas pisuhi vuotsut ollu käyvähi ja pisuhi vuotsut ollu faagakielä ja faagatelminologia. Kohalte sit vuotsut ollu. Ja tehallas hukset huokalakami tahkaa, että maitta ei äärälaakaan mahtu käyvä huokoko, arjimajimmi mahtu. Ja tehallas ohpuu fallat, siikä äämi alkukitta, mutta maitta ei siikä haltasit ja tutkia äämi alkut aasi pirra. Ja äämi alkukielessä, taas sami kielessä. Ja täällä vielä luokkalaiset mun mielestä tehdä olisi hukse huokalaka, mitä ahkiota, että meitä ei äärällä mahtu käyvuvo. Koo arjemaidmi mahtu. Ja teinä hallinen kiihti etsänuttis.